että mitä tapahtui missä. Koira on luokkapäättävä hyvän tahtoinen avoin plus 3. Eli se vieraisiin suhtautui hyökkäysten jälkeen ystävällisesti sekä sitten tässä ensitilanteessa. Ja ajatellen vielä sen, miten se pelästyi tuossa seinällä. Mm. Eli kun se kiekuja kaikui 3 kertaan siinä tosi... Mä en todellakaan koskenut siihen koiraan, enkä ollut edes ihan kosketus etäisyydellä, kun se päästi nämä falsetti äänet, mutta se vaan otti sen niin henkilökohtaisena, että ihmiset ei ollut pahoja ja sitten joku ääliö hyökkää ja on olevinaan paha hänelle. Piiskan kanssa tulee heilumaan. Kovuuspuoli sitten, kuinka se muistaa nämä ikävät asiat. Siinähän on tuo kunniakuja tuossa, toi rätti- ja tynnyriyhdistelmä on se, missä katsotaan, että kuinka se muistaa ikäviä asioita. No, tässä on nyt kaikista vahinko, miten hyvin se muistaa. Joo, kun ajatellaan, että miten se tosiaan pelästyi tässä tosissaan, niin arvosana on plus 3 kohtuullisen kovaa. Ei sitä tuossa näkynyt sitä pehmeyttä missään, että se olisi ollut varuillaan tai mitenkään niijaillut täällä ohikulkiessaan näistä pahoista paikoista. Temperamentti, se on ihan perusvilkas plus 3, näkee kuulee asioita ihan oikea-aikaisesti oikealla voimakkuudella, sopeutuu noihin muuttuviin tilanteisiin nopeasti. Eli suuresta pelostakin tosiaan palautuu nopeeta, eikä jää mitään hampaan koloon. Sitten hermorakenne, se on tämä tavanomainen plus 1, hieman rauhaton, eli sen takia härkin vielä enempi siinä tässä seinällä, kun ajattelin, että se oli niin lähellä kakkosen hermoja. Mutta toi tosiaan seinällä, kun se päästi nämä korkeat aat, niin tai se, että mitä liian olivatkaan, niin se nyt pudotti sen siihen, että se on sitten tässä arvosanassa plus 1. Mutta se on siinä lähempänä sitä, kuitenkin sitä tasapainosta. Eli kun toi plus 1 haarukka on todella iso, niin tää on lähempänä tosiaan toisella yläpäässä, ei alapäässä, vaan yläpäässä. Että oikeesti on hyvä kerro tämä kaveri. Etupäässä ja takapäässä. Molemmissa päässä on ihan hyvä tervo tällä kaverilla. Sitten taisteluhalu, niin se on plus 3 suuri. Kyllä se tykkää käyttää kroppaansa ja menisi vaikka läpi harmaasta kivestä, jos tarve vaatii, ettei siinä ole mitään ongelmaa. Että se tosissaan siirtyy hyvin pisteestä A pisteeseen B, vaikka vähän hirvittäisikin. Puolustushalu, kuinka se haluaa ohjaajan kanssa toimiessa puolustaa ohjaajaansa. Arvona plus 3 kohtuullinen hillitty. Et kun sä voit ihan nakkikioskin jonossa etuilla tämän kanssa, jos tahot, että jos joku rupeaa ökkäröimään, niin ottaa ja puolustaa omaa väkeänsä. Terävyys, eli kuinka aggressiivinen on tässä itsessä, kun se on itsekseen tässä. Eli arvosana on plus 1 pieni ilman jäljellä ja vähdyökkäysalueella. Et ei se tosiaan sen isommaksi tuu noi kauhunkirjoitukset sille. Ne ei sitä nosta sen suuremmaksi. Toimintakyky sitten, eli kuinka tarkoituksenmukaisesti toimii näissä päivän tempuissa täällä, niin arvosana on plus 2 hyvä. Ei sillä ollut ongelmia niiden kanssa, että kelkkahan siinä on se erikoiskoe, missä katsotaan, kun sitä koiraa uhataan sillä kelkkahahmolla, ja sitten pimeässä huoneessa katsotaan toimintakykyä ilman uhkaa, että siellä ei ole muuta kuin se, että valot on sammutettu, niin siitä keskiarvo. Toki sitten läpi tämän testin katsotaan muitakin osasuorituksia, mutta siinä on ne varsinaiset erikoiskokeet, minkä perusteella katsotaan, ja se on tosiaan plus 2 siinä se arvosana. Ja kokonaispistemäärä sitten on 213. Kannattaa viedä kotiin ja kannattaa jatkaa kisauraa sen kanssa. Se on erinomaisen hyvä hieno.